pitkin, mitä siinä oli, 12 siipiä, 10? 12 siipiä, se meni 5 minuuttiin. Nyt testataan, tässä on 1, 2, 3, 4, 5, 6 siipeä. Onko tää siivet samankokoisia tuon ravintolan? En tiedä minkä kokoisia. Voisi ne olla isompi? Voisi isompikin olla. Voisi ei yhtään. Onko niistä annoksista mitään kuvia tuonne? Mä en tiedä, mutta... Tuolla on yksi ravintola, että... Jos syö 40 tällaista tulista... Maistoin eilen sitä kastiketta. Ei tule tuottamaan minkäänlaisia ongelmia. Se on minuutti per siipi. Mun mielestä siinä kerkee juomaan kahvitty siihen 40 minuuttia. Kun siellä oli jotain naistenkin nimiä, siellä oli sellainen lista siinä ravintolassa. Jotain hentosia tyttöjä on käynyt syömässä ja sen annoksen, niin... 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 mennyt, puolessa välissä oltaisiin. Ja on mennyt... Mitä meillä on mennyt? 10 minuuttia. Että... Eikö olekin kiva tämmönen pystykuvaus, mikä tulee väärässä kulmassa? Tällä pitäisi pärjätä.